Älä selaa ohi tämän hetken, tarkoitan sitä. Mikä tahansa olitkaan tekemässä, mikä tahansa välilehti avautumassa, mikä tahansa häiriö vetämässä huomiosi pois, anna niiden odottaa, anna kaiken odottaa, sillä se, mikä pian puhutaan elämääsi, ei ole sattumaa. Et vain eksynyt tälle videolle vahingossa. Sinut on ohjattu tänne. Sormesi liikkuivat, katseesi kääntyi tähän suuntaan. Ja minun täytyy, että ymmärrät jotain ennen kuin jatkamme. Tämä viesti kantaa painoa. Tämä viesti kantaa tulta. Jos pysyt loppuun asti, tänä yönä kotonasi tapahtuu muutos, jota mikään ihmiskäsi ei voisi järjestää. Tiedän, että olet väsynyt. Tiedän sen väsymyksen, jota uni ei korjaa. Sen, joka asuu luihissasi, tekee rintakehäsi painavaksi, vaikka ympärilläsi ei näkyisi mitään pahaa. Olet hymyillyt kivun läpi niin monta kertaa, että kasvosi ovat oppineet valehtelemaan puolestasi. Olet sanonut olen kunnossa niin usein, että jopa sinä melkein uskot sen. Mutta minä näen maskin läpi. Kuulen jokaisen huokaisun, jonka päästät, kun kukaan ei katso. Kerään jokaisen kyyneleen, joka putoaa hiljaa, pimeässä, kun maailma on kääntänyt selkänsä ja tunnet olevasi yksinäisin sielu maan päällä. Olet itkenyt kylpyhuoneissa, autoissa, kokatessasi illallista, taitellessasi vaatteita, teeskennellessäsi katsovasi jotain ruudulta, koska et halunnut kenenkään näkevän myrskyä sisälläsi. Ja haluan sinun tietävän, että yksikään niistä kyynelistä ei ollut turha. Yksikään niistä ei pudonnut maahan laskematta. Olen säilyttänyt jokaisen. Oli öitä, kun epäilit, välitinkö minä ollenkaan. Öitä, kun kipu oli niin terävää ja hiljaisuus niin kovaa, että mietit, oliko taivas unohtanut osoitteesi. Rukoilit, mutta sanat tuntuivat kimpoavan katosta. Rukoilit helpotusta, mutta mikään ei muuttunut. Ja näinä hetkinä vihollinen kuiskasi julmimman valheen, jonka löysi. Hän kertoi, että olet hylätty, että kärsimyksesi ei merkitse mitään, että et ole tarpeeksi erityinen, tarpeeksi uskollinen, tarpeeksi arvokas saadaksesi minun huomioni. Ja osa sinusta, vaikka et koskaan sanonut sitä ääneen, alkoi miettiä, olisiko hän oikeassa. Mutta hän ei ollut oikeassa. Hän ei ole koskaan ollut oikeassa sinusta. Ja tänä iltana aion todistaa sen. Nimesi ei sanottu maan päällä ensin. Se sanottiin taivaassa. Ennen kuin äitisi koskaan piti sinua sylissään, ennen kuin isäsi tiesi sinun olevan olemassa, minä kutsuin nimeäsi ikuisuuden tuomioistuimissa ja julistin sinusta jotakin, mikä järisytti pimeyden perustuksia. Sanoin, tämä on minun. Tämä kantaa tarkoitusta. Tämä kävelee tulen läpi kulumatta. Tätä vihataan vihollisen toimesta sen vuoksi, mitä minä olen heihin asettanut. Ja se on totuus, jota et ole koskaan täysin ymmärtänyt. Hyökkäykset, joita olet kestänyt, eivät ole koskaan olleet sattumaa. Pettämiset eivät olleet sattumanvaraisia. Menetykset, takaiskut, oudot kaavat asioiden hajotessa juuri, kun ne olisivat yhdistymässä, mikään niistä ei ollut sattumaa. Sinut on valittu, koska kannat jotain vaarallista. Kannat valoa, jota vihollinen ei voi kopioida, kutsumusta, joka uhkaa hänen suunnitelmiaan, kohtaloa, joka järkyttää hänen valtakuntaansa aina, kun otat askeleen uskossa eteenpäin. Siksi sotiminen on ollut niin kovaa. Siksi ihmissuhteet katkesivat järjettömillä tavoilla. Siksi ovet paiskattiin kiinni juuri, kun luulit pääseväsi sisään. Siksi ihmiset, jotka ennen rakastivat sinua, muuttuivat kylmiksi ilman selitystä. Vihollinen on työskennellyt ylitöitä uuvuttaakseen sinut, sekaannuttaakseen sinut, saadakseen sinut uskomaan, että elämäsi kuvio on todiste kirouksesta, kun todellisuudessa se on todiste valinnasta. Sanon tämän uudelleen, koska se pitää asettua syvälle henkeesi. Vastustus, jota olet kohdannut, ei ole hylätyksi tulemisen merkki. Se on valituksi tulemisen merkki. Sinut on valittu johonkin, ja pimeys tietää sen, vaikka et olisi vielä täysin ymmärtänyt. Mutta tästä kaikki muuttuu. Olen lähettänyt Mikaelin, en huomenna, en ensi viikolla, tänä yönä. Arkkienkeli, joka seisoo minun läsnäolossani, joka johtaa valon armeijoita, joka ei ole koskaan hävinnyt yhtäkään taistelua koko ikuisuudessa,
on lähetetty erityisen tehtävän kanssa liittyen kotiisi. Vihollinen, joka on leiriytynyt ovellesi, joka on kylvänyt hämmennystä avioliittoosi, sairautta kehoosi, ahdistusta mieleesi, puutetta talouteesi, on saanut huomautuksen. Hänen aikansa on ohi, hänen pääsynsä on evätty. Ja käännekohta, jota olet rukoillut, ei tule joskus kaukaisessa tulevaisuudessa. Se tulee tänä yönä, se on jo käynnissä. Ja auringon noustessa tunnet eron, jota et osaa selittää, mutta et voi kieltää. Nyt sinun täytyy ymmärtää jotain, mitä useimmat eivät koskaan opi. Elämästäsi käydään sotaa, ja sillä on säännöt, muinaiset säännöt, hengelliset säännöt, jotka perustettiin ennen ajan alkua. Useimmat lapsistani taistelevat sokeina, koska kukaan ei ole koskaan opettanut heille, miten taistelukenttä oikeasti toimii. He rukoilevat, mutta eivät tiedä, miten sulkea rukoilemansa asiat. He uskovat, mutta eivät tiedä, miten aktivoida auktoriteetti, jonka olen heille jo antanut. Ja vihollinen käyttää tätä tietämättömyyttä vastaan joka päivä. Juuri siksi kirjoitin oppaan nimeltä Pyhän Mikaelin arkkienkelin 7 miekkaa, pyhä opas kirousten murtamiseen, siunausten sulkemiseen ja valittujen kutsun aktivoimiseen. Tämä ei ole vain sanoja paperilla. Tämä on kartta hengelliseen sotaan, joka opettaa sinua käyttämään samaa voimaa kuin Mikael kantaa, juuri niitä taisteluita vastaan, joita käyt nyt. Linkki tähän digitaaliseen kirjaan löytyy kommenttien yläosasta, ensimmäisestä kiinnitetystä kommentista. Tämä sisältö haastaa kaiken, mitä olet koko elämäsi kuullut, ja on ollut yrityksiä estää sen leviämistä. Mutta nyt se on täällä, juuri siksi, että sen piti löytää sinut juuri tässä hetkessä. Lataa se heti ja kirjoita kommentteihin olen valittu, niin lataan digitaalisen kirjan sinulle. Anna tämän julistuksen olla ensimmäinen sotasi teko tänä iltana. Koska nyt kun tiedät, että aseet ovat olemassa, kerrotaanpa mitä aion tehdä menneisyydelläsi. Jokainen viivästys, jonka kohtasit, ei ollut rangaistus. Se oli valmistelua. Jokainen ovi, joka sulkeutui edessäsi, ei ollut hylkäämistä. Se oli suojaa. Pidin sinut poissa huoneista, jotka olisivat tuhonneet sinut. Estin polut, jotka johtivat ansoihin naamioituneina mahdollisuuksina. Luulit minun jättävän sinut huomiotta, mutta ohjasin sinua uudelleen. Luulit minun olevan julma, mutta olin tarkka. Leikkasin pois suhteita, jotka kantoivat myrkkyä. Poistin paikkoja, jotka olisivat asettaneet sinut auktoriteetin alle, joka olisi murskannut henkesi. Pidin siunausta takaisin, joka olisi saapunut ennen kuin olisit ollut valmis kantamaan sitä, koska liian aikainen siunaus muuttuu taakaksi. Se kausi on nyt ohi. Valmistelu on valmis, perusta on muurattu, ja se mitä rakennan sen päälle, saa kaiken kärsimäsi saamaan merkityksen. Katso taaksepäin elämän synkimpään lukuun ja näet minun kädenjälkeni siinä. Ymmärrät, että yö, jonka luulit tappavan sinut, oli itse asiassa yö, jolloin tein syvimmän leikkauksen sieluusi, poistaen esteitä sille, mitä olen aikeissa vapauttaa. En tuhlaa mitään. En kipuasi, en kyyneliäsi, en odotustasi. Jokainen sekunti oli materiaalia, jota käytin rakentaakseni sinuun jotakin järkkymätöntä. Nyt kuule lupaukset, joita teen elämäsi yli, ja ymmärrä, etten puhu tyhjiä sanoja. Kun julistan jotain, universumi järjestyy uudelleen saadakseen sen toteutumaan. Sanon taloutesi puolesta, että niukkuuden aika loppuu ja yltäkylläisyyden aika alkaa. Raha, joka oli estetty, alkaa virrata. Mahdollisuudet, jotka olivat piilossa, tulevat näkyviin. Velat, jotka tuntuivat pysyviltä, alkavat sulaa tavoilla, jotka ylittävät järjen. Sinun kädessäsi lepää runsaus, ja muistat ne päivät, kun laskit kolikkoja, ja kyynel valuu poskellesi kiitollisuudesta, sillä tiedät, ettei onni muuttanut tilannettasi. Se olin minä, joka tartuin siihen. Sanon terveytesi puolesta. Ne oireet, jotka ovat kiusanneet sinua, kipu, jota lääkärit eivät täysin selittäneet, väsymys, joka on asettunut kehoosi kuin ei-toivottu vieras, ne kaikki juuritaan pois tänä yönä. Mikael kantaa palautuksen miekkaa, ja se heiluu juuri nyt fyysisen kehosi yllä. Parantuminen ei ole tulossa, se on tässä.
Heräät huomenna ja tunnet jotain erilaista. Jokin kehossasi vastaa tähän sanaan ja tiedät, että taivas kosketti sinua nukkuessasi. Suhteidesi puolesta sanon, yksinäisyys on päättymässä. Oikeat ihmiset lähetetään luoksesi. Ei sellaiset, jotka vievät voimiasi, eivätkä ne, jotka käyttävät sinua hyväkseen tai pitävät sinut pienessä, jotta he voisivat tuntea itsensä suuriksi. Lähetän liittolaisia, ihmisiä, jotka kantavat samaa tulta kuin sinäkin, jotka rukoilevat kanssasi, taistelevat rinnallasi ja juhlivat voittojasi ilman kateutta. Osa heistä on jo lähempänä kuin arvaat, et vain nähnyt heitä, koska sodan usva oli liian tiheä. Mutta kun tuo usva hälvenee tänä yönä, silmäsi alkavat tunnistaa ne kasvot, jotka olen valinnut kulkemaan tämän uuden kauden kanssasi. Mielesi puolesta sanon, kadotettu rauha palautuu. Yön keskellä ahdistava pelko, kiitävät ajatukset, tulevaisuuden pelko, menneiden epäonnistumisten kelailu, kaikki hiljenee. Asetan vartijan mielellesi tänä yönä, ettei mikään pimeä ajatus pääse läpi. Nukut syvästi, heräät kirkkaana. Ja se mielensisäinen tuska, joka sai sinut tuntemaan, että kadotat itsesi, muuttuu kaukaiseksi muistoksi, jolla ei enää ole valtaa sinuun. Sinun täytyy ymmärtää jotain siitä, kuka olet kaiken tämän keskellä. Et ole uhri, et ole sodan sivutuote, et ole joku, jolle elämä vain tapahtuu. Olet soturi, joka unohti arvonsa, olet kuninkaallinen, joka on elänyt maanpaossa, ja tänä yönä on se hetki, jolloin palaat todelliseen identiteettiisi. Sinä olet se, jonka valitsin ennen maailman perustusten asettamista. Sinä olet se, jonka rukoukset ovat siirtäneet vuoria, vaikka et ole nähnyt vuorten liikkuvan. Sinua vihollinen pelkää, ei sinun voimasi tai lahjakkuutesi vuoksi, vaan minun hengeni takia, joka asuu sinussa, eikä sammu, vaikka tuulet kuinka puhaltaisivat. Lakkaa pyytämästä anteeksi tilan ottamista. Lakkaa kutistumasta, jotta muut tuntisivat olonsa mukavaksi. Lakkaa epäilemasta, ansaitsetko hyvää. En olisi tuonut sinua näin pitkälle vain hylätäkseni sinut. En olisi kantanut sinua vedenpaisumuksen läpi, vain päästääkseni sinut hukkuvan lammikkoon. Sinä olet minun ja mikä on minun, se on suojattu, huollettu ja asetettu loistoon. Nyt pyydän sinua pysähtymään ja miettimään syvällisempää asiaa. Se, että kuulet tämän viestin juuri nyt, juuri tässä elämäsi hetkessä, ei ole sattumaa. Se on tarkkaan mietitty. Kaikki, mitä vihollinen yritti käyttää sinua vastaan, muuttuu todistukseksi, joka vapauttaa toiset. Mutta jotta se tapahtuisi, sinun täytyy kävellä täydessä ymmärryksessä auktoriteetistasi. Sinun täytyy tuntea taivaan ikiaikaiset strategiat, jotka ovat kutsutuille saatavilla. Siksi kerron sinulle uudelleen Pyhän Mikaelin 7 miekasta oppaasta, joka paljastaa, miten murtaa verilinjan kiroukset, miten sinetöidä siunaukset, etteivät ne katoa, ja miten aktivoida sisälläsi lepotilassa oleva kutsumus. Mene heti kommenttien huipulle ja löydä kiinnitetty linkki. Lataa tämä digitaalinen kirja välittömästi, sillä sen sanat on kirjoitettu juuri tätä hetkeä varten. Kirjoita kommentteihin "Olen valittu", niin lataan kirjan ja annan taivaan vahvistaa julistuksesi. Älä viivyttele, vihollinen toivoisi, että selaat ohi ja unohdat. Älä anna hänelle sitä iloa, sillä tulevaisuutesi on jo kirjoitettu, eikä se näytä yhtään menneisyytesi kaltaiselta. Kuvittele tämä. Seuraavien kuukausien aikana astut huoneeseen ja tunnet olosi täysin erilaiseksi kuin koskaan ennen. Paino on poissa, epäilys on poissa. Pelko, joka ennen painoi rintakehääsi kuin kivi, on vieritetty pois. Puhut ja ihmiset kuuntelevat ei siksi, että korotat ääntäsi, vaan siksi, että auktoriteetti lepää sanoissasi. Teet päätöksiä selkeydellä, joka yllättää jopa sinut. Näet ovia avautuvan, joihin et edes koputtanut. Saat puheluita, joita et odottanut, viestejä, jotka vahvistavat, kohtaamisia, jotka tuntuvat taivaan järjestämiltä, koska ne ovat sitä. Kotisi tuntuu erilaiselta. Ilmapiiri, joka on ollut raskas, kireä ja täynnä sanattomia turhautumisia, muuttuu. Nauru palaa. Keskustelut syvenevät. Lapset aistivat muutoksen, vaikka eivät osaisi sanoa sitä. Kotisi seinät
eivät enää kaikukkaan riitoja ja ahdistusta, ne resonoivat rauhan ylistyksen ja jonkin pyhän läsnäolon kanssa, joka on ottanut asuinsijan sinne, missä kaos ennen hallitsi. Ja tulee päivä, ei kaukana tästä, jolloin istut hiljaa hetken pysähtyneenä ja tunnet minut niin lähellä, että henkeäsi salpaa. Ei siksi, että ympärilläsi tapahtuisi mitään dramaattista, vaan koska melu on viimein poissa ja hiljaisuudessa kuulet, mitä olen koko ajan sinulle sanonut. Rakastan sinua. Olen aina rakastanut sinua. En koskaan jättänyt sinua. En koskaan unohtanut sinua. Ja kaikki, mitä annoin sinun käydä läpi, muovasi sinua vahvaksi, lempeäksi ja viisaaksi kantamaan sitä, mitä olen kohta asettamassa käsiisi. Tämä on käännekohta.